hiekkamyrsky tuli. Mm. Kelle ei pitänyt olla tittaa. Riittikö se vai? Miski väliskin on kaksi valkaa. Jäniksyövää? Joo. Yeah. Onhan se neljä. Ei, kaksi. Kaksi jalkaa ja etutassu. Nyt se rikkoo ton. Minkä rikkoo? Ai siinä on joku vika, se ei syönytkään normaalisti. Se huomaa, että toi syö erilainen toi norsu. Moi Kippe! Noni, enempi. Nyt riit Kippe. Nyt se käskee noitten lähteä narkoon, se havaitsee, että se on vihainen vissi. Fiti hei. Toi on norsu. Kippari. Nyt riit. Eikö riitti? Enempi. Nyt se hyökkää ton kimppu kala. Se hyökkää ton ihmisen. Nyt se käy noittain kimppu kala se norsu. Ei se. Sitten se huomaa, että se meni sen tytön kimppu se norsu. Mutta ei sitä pääs karkuun, vaikka se menee hiljaa tuo norsu, niin se menee tosi lujaa. Eikö se ihmeellistä, kun menee hiljaa, niin menee lujaa. Se tönäs sen.